Nyt valmis kohta sydänyskebab. Eli sydänyskebab, se pideleipä kohta valmiina. Eli pitäisi olla alla. Täällä pitäisi olla asiakas. Jos ei asiakas on helvetin kallis. Ei kiinnosta, koska asiakas pitäisi olla melkein 10 euroja. Tampereella ei kukaan ole täällä tyytyväinen. Täällä pitäisi olla ammattilainen. Varmasti lähtee asiakas täältä pois. Mutta ei saa haittaa, koska asiakas pitäisi olla iso ja hyvä. Kato. 3 kassike. Kiitoksia sulla ja nähdään.